Hei, tervetuloa tänne Kirvesperkele-kanavalle. Ajatuksena oli hieman kertoa kirveen heitosta lajina. Itse hurahdin siihen noin kuukausi sitten ja hankin silloin sitten omaa kirvestä ja maalitaulun askartelin tuonne pihalle. Ja laji on sinänsä ihan mielenkiintoinen, hieman samaa kuin taustalla näkyvässä dartsissa. Samalla on hieman samaa taas kuin keilaamisessa, eli tarkkuutta, tekniikkaa ja laji on aika koukuttava. Katsotaan tästä nyt mitä näitä on. Eli tässä on tämmönen pieni Böckerin Tomahawk. Tää nyt on tämmönen, jotkut tätä nyt ei edes kirveeksi voi kutsua, mutta tää on hyvä harjoitella tekniikkaa. Kaupasta tullessa näissä on tämmönen Paracord käsiosa. Ja tähän yhteen nyt sitten kokeilin, laitoin ihan mailateippiä siihen kieroon, niin se on vähän semmonen sujuvampi käteen, eikä solmu kohtakaan sitten tarttaa heitossa kiinni. Nämä on helppoja, hyvä harjoitella tekniikkaa lyhyeltä matkalta, eli heiton matkaan vaikuttaa varren pituus. Mitä lyhyempi varsi, niin sen nopeammin kirves kiertää kierroksen ja lyhyempi matka siis. Tää on ihan semmonen näppärä harjoittelusetti. Näitä myydään tämmössä kolmen nipuissa, niin ei tarvitse joka kerta juosta taululle hakemaan pois. Ja täytyy sanoa, että tuo vanhempi tyttäreni näillä on innostunut kovastikin heittelemään myös. Kirveshän on vanha. Niitä ensimmäisiä kirveitä, millä veisteltiin, kaadettiin puita, niin tulivat kivikaudella ja rautakaudella sitten yleistyivät. Ja keskiajalla, viikinkiajalla kirveitä käytettiin myös paljon taisteluissa. Siellä tiettävästi niitä myös heitettiin taistelutilanteissa, mutta mitään faktaa ei ole olemassa, että silloin olisi käyty vielä mitään kilpailuja, mutta se oli työkalu silloin monessa mukana. Kirveenheitto urheilumuotona on yleistynyt käytännössä tuossa 1900-luvun alkupuolelta ja siitä se on sitten kehittynyt. Pohjoismaissa se on ollut suosittua, samoin Kanadassa ja Pohjolassa, missä on ollut paljon metsiä, metsureita, niin siellä on tarvittu kirveitä ja metsurit ovat lähteneet sitten hieman kisailemaan ja todennäköisesti siitä on laji sitten lähtenyt. Tämä on semmoinen melko tyypillinen heittokirves, varren pituus 40 senttiä ja painaa semmoisen pautrallaa vähän reilu 800 grammaa koko kirves. Se on suht tyypillinen. Heittokirveet on siinä 700 vähän vajaa kiloon yleensä. Ja tää on ihan hyvä edullinen peruskirves, paitsi varsi, jolla tää tuli, niin oli äärettömän heikkoa. Niin mä vaihdoin tähän sitten tämmösen kumivasaran varren. On kestänyt ihan hyvin heittelyä. Hieman pitäisi muokata, tää on pikkasen tää lakkapinta on turhan liukas. Pitäisi hioa se rikki ja öljytä tää varsi. Niin ihan hyvä perusheittokirves. Sitten on tämmönen aavistuksen pidempi, tää on 45 senttinen varsi. Terä on kaarevampi. Tää on
No, parta lyhensin hieman, hioin, ettei ole niin liukas. Terän terotin hieman eri lailla, se oli hieman pyöreähkö, niin se ei aina jäänyt tauluun kiinni ihan hyvin, mutta tykkään, että on erittäin hyvä kirves omaan käteen, että melko tarkka osun tällä niin kuin näistä ehkä niin kuin parhaiten maaliin. Itse kun tätä nyt on lähtenyt heittämään, niin ei ole ollut ketään opastamassa, neuvomassa, niin se on ollut vähän semmoista tutkailua, kokeilua, harjoittelua erilaisilla tekniikoilla. Ja kirves on aika hyvä, kun se on balanssissa täällä aika lähellä kirveen reunaa, terän reunaa. Niin silloin se pyörii nätisti, osuu terä edellä helpommin kuin varsi edellä, jos taas painopiste on enemmän varren päässä. Mutta sitten se ei saa olla taas niinku liikaa etupainonenkaan. Että vähän tämmöisiä kokemuksia tässä nyt tullut kokeillessa ja heitellessä. Sitten on olemassa myös semmonen kaksiteräinen miakka, tapparan muotoinen. Niitä käytetään myös sitten jossain kilpailussa ja harrastusmielessä tietenkin. Ne on, heitetään sitä niin kuin kahden käden tekniikalla takaa. Perusheittokirvestä, niin nämä nyt on lähinnä yhden käden kirveitä. Käsilinja suorana ja tähtäillään. Niin siitä se lähtee. Helppoa se ei aina ole. Ainakaan tällään alkuvaiheessa ja kuuleman mukaan niin kyllä sitä ammattilaisillakin aina silloin tällöin käy pieniä käpyjä. Mutta jatkan tästä tarinointia, mitenkä heittelyt edistyy ja hieman pistän jotain harjoitteluvideoitakin. Katsotaan miten aika ja kelit ja muu tässä riittää. Palaamme asiaan. Kiitos. Moi!